kokoomusnuoret saivat viime viikolla huomion puoleensa esittämällä, että mopojen enimmäisnopeudeksi pitäisi säätää 60 kilometriä tunnissa, talvirenkaat pakko pitäisi poistaa ja erilaisia kansanryhmiä, heistä pitäisi saada rauhassa puhua miten haluaa. Mitä tämä sivistyspuolueeksi itseään kutsuvan kokoomuksen nuorisojärjestö oikein tavoittelee? No, mä oon oikeistolainen ja voisin määritellä, että mun aate perustuu klassiseen liberalismiin hyvin pitkälti, joka on aate, joka painottaa vapautta, yksilönvapautta ja omistusoikeuksia. Hän on Saul Schubach. Viime vuonna hän erosi kokoomusnuorten varapuheenjohtajan tehtävästä. Schubachin kohulausunto lapsilisästä ja heikomman aineksen lisääntymisestä oli liikaa. Schubach on edelleen aktiivinen kokoomusnuori, nyt Susanna Kosken taustajoukoissa. Susanna Kosken valintaa seurannut kohu melkeinpä huvittaa kokoomusnuoria. Järjestön linjaukset ovat olleet samanlaisia jo useita vuosia. Mä kyseenalaistan mielellään kaiken, että jos joku pystyisi perustelemaan mulle, että minkä takia armeija toimisi yksityisenä, niin ihan jees, että siinä vaiheessa niin mulla ei mitään niin kuin ideologista pakkoa, että jonkun täytyisi olla valtio hoidettavana. No silloin jo ennen kuin julkinen sektori piti huolta, niin en mä nyt ole, ei silloinkaan ihmiset kaduille kuollut. Et silloin oli vain eri mekanismit, millä pidettiin huolta niistä, jotka ei pysty pitämään huolta itsestään. Että oli kirkkoa ja vapaaehtoistyötä. Mutta ennen kaikkea niin Suomessakin pitäisi päästä takaisin siihen, että vanhemmat ja perheet ja lähipiiri pitää huolta toisista. Liberaalista ajasta kertovat lukuisat nettikampanjat, jotka vastustavat sääntelyä. Viimeaikaisten asennetutkimusten mukaan yksilökeskeisyys on nousussa. Tämä uusliberalisaatio kehitys on tarkoittanut niin koko poliittisen kartan asteittaista siirtymistä nimenomaan tämmöiseen niin markkina- tai liberaalin oikeiston suuntaan. Ja se tarkoittaa asteittain se kehitys myös sitä, että niin kuin arkiajattelu tai arkijärki muuttuu. Että pikkuhiljaa ihmiset alkaa omaksua niin kuin itseään selvinä sellaisia olettamuksia, mitkä vielä 20 tai 30 vuotta sitten oli syvästi kyseenalaisia ja melkein kaikkien epäilemiä. Kokoomusnuoret ovat avoimen tyytymättömiä emopuolueensa linjoihin. Henri Heikkinen on Saul Schubachin ohella kokoomusnuorten oikeistolaisia äänitorvia. Oman puolueen niin kuin kovimmat linjat on ollut sitä, että täytyisi niin kuin sosiaaliturvalla patistella ihmiset töihin, mutta se on mun mielestä vähän niin kuin yrittäisi narulla työntää. Nyt on oltu 8 vuotta hallituksessa ja tulokset on aika mitään sanomattomat. Lähinnä jos verrataan tilanteeseen ennen kuin kokoomus oli hallituksessa, niin meillä on isompi julkinen sektori. Me velkaannutaan kovempaa tahtia. Meidän ajattelussa on nimenomaan se, että kaikki pitäisi saada sinne samalle viivalle lähtökohdiltaan, mutta kun tämä malli on enemmän sitä, että tasoitellaan sieltä loppupäästä. Että jos halutaan niin kuin tasata, jos halutaan sitä, että ihmisillä menisi paremmin, niin mun mielestä pitäisi saada niin kuin enemmän ihmisiä töihin, enemmän ihmisiä pois sieltä köyhyydestä, eikä se, että aletaan niin kuin rokottamaan sitä hyvää osaisuutta. Henri Heikkinen on kirjoittanut Antti Vesalan kanssa kirjan, jonka mukaan niin sanottu hyvinvointivaltio on mätä ja pitäisi purkaa kokonaan. Yhteiskunnan tuet niin päivähoitoon kuin yrityksille ovat hänen mielestään haitallisia. Heikkinen on itse ollut mukana pelialan yrityksessä, jossa kyllä otti Tekesiltä lainaa, yhteiskunnan rahaa. Mun mielestä on huvittava tuommoinen systeemi, että se ylipäätään pystyt tuollaan niin kuin saamaan valtilta rahaa tuollaiseen. Että se on sellainen, että mä mielelläni otan sitä vastaan niin kauan kuin sitä annetaan, mutta kyllä mä sen niin kuin voisin lakkauttaa, jos vaan olisi mahdollisuus. Peliä ei koskaan julkaistu ja lainan takaisinmaksu on Heikkisen entisten yhtiökumppanien huolena, sillä hän lähti firmasta pois. Nyt hän elättää itsensä satunnaisilla konsultin töillä. Eniten kokoomusnuorten linjoissa on kohauttanut ehdotus poistaa rikoslaista kiihottaminen kansanryhmää vastaan.
Myös kiintiöpakolaisten ottaminen haluttaisiin lopettaa ja vähemmistövaltuutetun virka lakkauttaa. Joo, mutta itse asiassa tämä niin kokoomusnuorten juttu kaikissa ristiriitaisuudessa niin on kuitenkin osa sellaista yleisempää ilmiötä, jossa uusliberalismista on ollut tulossa enemmän nationalistinen oppi. Minusta Britannia on hirveän hyvä esimerkki siitä, että Britannia suhtautuu Euroopan unioniin, että vaikka se talouspolitiikka, mikä unionista tulee, niin on hyvin samankaltaista kuin mitä Britanniassa on noudatettu, niin silti tehdään hirveän tiukka ero siihen. Ja se liittyy niin nimenomaan tällä nationalismin nousulle. Mutta sitten on toinen reitti, mitä kautta niin tämä nationalismi on tullut, että jos ajattelee tavallisempien ihmisten näkökulmasta, niin aika moni on kuitenkin uhannut semmoinen tietty epävarmuus työmarkkinoilla ja työttömyys ja sosiaalisen syrjäytymisen riski aika korkea ja niin edelleen. Ja silloin hyvin helposti niin kuin tämä siirtolaisuus nähdään uhkana. Kokoomusnuorten mukaan kyse ei ole rasismista, vaan siitä, että joukkio ihannoi amerikkalaisia vapauden periaatteita. Laki kiihottamisesta kansanryhmää vastaan rajoittaa heidän mielestään mielipiteen vapautta. Suomessakin niin vaikea nähdä, mitä se nyt suojelee yhtään vähemmistöä. Me tehdään jostain nettiöyhöttäjistä sananvapauden marttyyrejä. Oikeustieteen professori Jukka Kekkonen huomauttaa, että kiihottaminen kansanryhmää vastaan on tehty rangaistavaksi muun muassa holokaustin takia. Jos laki halutaan sananvapauden nimissä poistaa, sen tarkoitus ymmärretään joko tahallaan tai vahingossa väärin. Epätieteellistä, epäanalyyttistä, heikosti ajateltua. Kysymys ei ole ollenkaan samoista asioista. Ja tämähän ei millään tavalla rajoita ajattelua tai jossain pienissä piireissä tapahtuvaa mielipiteiden vaihtoa tai vastaavaa. Että kysymyshän on aika rajusta tekomuodosta silloin, kun puhutaan tästä rikoslain pykälästä. Että siinä väitetään tietystä kansanryhmästä tai kiihotetaan tiettyä kansanryhmää vastaan niin kuin sellaisilla perusteilla, jotka ovat selvästi, niin kuin, selvästi paitsi epäeettisiä, niin myös kaikin tavoin tuomittavia. Ovatko nämä yltiöliberaalit kohunuoret Suomen tulevia päättäjiä? Eivät välttämättä. Ainakin osalle heistä poliitikon uraa tärkeämpää on keskustelun herättäminen. Poliitikko on mun mielestä vähän paskauraa. Että mä mieluummin puuhailen sitten yritysmaailman puolella ja otan kantaa asioihin. Että mä uskon, että kun se niin kun julkinen mielipide, yleinen mielipide muuttuu, niin sitten muuttuu se politiikkakin ja silloin ihan sama ketä siellä on siellä Arkadianmäellä. Piirtäjämme Jarla on myös pohdiskellut uusien aatteiden sisintä olemusta.